Kuuleeko siellä polttopuumyyjä? Polttopuumyyjä, nosta kättä jos kuulee. Ei se juttelee niin tarkkaan muiden kanssa, että ei se reagoi mihinkään. Saako siitä selvää? Loistavaa, kiitoksia. Tosiaan noin 11 aikaan aloitellaan tämän haitarikaverin Mikan kanssa ja minä olen sitten Helen. Kohta palataan. Muutaman sanan. No niin, tervetuloa tänne markkinoille. Ile kyllä olisi voinut puhua nämä samat asiat kuin minäkin, mutta nämä on noin nyt 30. kerta ehkä. Ei ole laskettu ihan kaikkia, kun loppu toi kynä. Mutta kelihän on hieno tälle päivälle sovittu, että pikkusen voi tulla kosteutta, mutta se on hyvin pientä, se kuivuu kyllä kesällä. Ja myyjä on nyt ihan sopivasti, käyttäkää palveluita. Ile kertoo kohta, mitä kaikkea täältä löytyy. Täällä on